Hei, minä olen Jussa, Airbnb-hosti ja toisaalta ammatiltani lääkäri. Minä aloitin Airbnb-vuokrauksen syyskuussa 2024. Mulla on mennyt tosi hyvin ja kaverit on kysellyt vinkkejä. Minä tein yhdelle kaverille tämmöisen paketin aloittamista varten ja ajattelin, että se on ihan sama jakaa nyt kaikkien kanssa. Eli tällä videolla käydään läpi kohteen valokuvausta, avainten luovutuksia, siivouksen ulkoistusta, hinnoittelupolitiikkaa, hankintalistaa, yleisimpiä tarvikkeita. Noin perustuu siis kaverin kysymyksiin. Lisäksi mä oon antanut lisätipsejä. Ja siis näiden vinkkien avulla sä oikeasti säästät tonneja vuodessa. Legit. Lisätipseissä on milloin kansi kalenteria avata, hinnoittelusta vähän, ohjeistuksista, arvosteluista, miten saat hyviä arvosteluita, automaattivastauksista, mutta me mennään niihin. Pikkasen minun meriittejä. Minä olen ihan tämmönen aloittelija, mutta mulla on mennyt oikeasti tosi hyvin. Eli mun kohteet ränkkäytyy top 5 ja top 10% alueilla. Mulla ei ole muuta kuin 5 tähden arvosteluita. Keskimääräisesti mulla on niinku 76,6% korkeampi varausaste kohteilla samalla alueella. Laatu 6,4 pinnaa korkeampi kuin samalla alueella. Mun kohteita on katsottu 1901 kertaa enempi kuin muita alueilla. Ja noita tykkäyslistalle laittoin 224 enemmän kuin alueella yleensä. Minun tiedot perustuu johonkin. Mä oon lukenut kirjoja, ainakin kirjavinkit, eli Joonata Voltin Ansaitse asunnoillasi, sitten tämmönen Daniel V. Rustin, tää on jenkkityyppi, Optimize Your Airbnb ja Profitable Properties, nämä on tosi hyvät. Sen lisäksi mä kävin Laura Hoiskon Airbnb-valmennuksen, oli hyvä. Oon kuunnellut paljon podcasteja ja lukenut muitakin kirjoja, mutta noilla pääsee hyvin alkuun. Jos sä tykkäät tästä, mitä mä oon sulle tehnyt, niin käy tekemään sun oma Airbnb-kohdetta mun linkin kautta. Sä saat sieltä 48 € itselle alkuun, ja mä saan Airbnbiltä myös korvauksen ja huomiota. Mä oon ihan super kiitollinen, mutta tee se vasta sitten, jos koet saavasi hyötyä, mutta mä oon siitä itse asiassa ihan 100 varma. Mennäänpä eteenpäin. Elikkä kohteen valokuvausilmoitukseen. Oletko itse valokuvannut vai ulkoistanut? Kuvat on kriittiset. Mun kohteet ei ole saanut noin paljon huomiota, jos niillä ei olisi hyviä kuvia. Eli korkealaatuiset kuvat maksaa kyllä itsensä takas ihan heti. Eli jos ei itse ole ihan varma tiedä mitä tekee, niin kannattaa ehdottomasti ulkoistaa. Mä kuvasin itse, koska mulla oli tosi kiire, mä oon valokuvannut, mulla on salamat, mulla on järkkäri, mä tiedän siitä jotain. Ne ei ole silti ihan top, mutta ne on ollut nähtävästi riittävät, mutta mä harkitsen silti itsekin, että mä vielä ammattivalokuvaajalla kuvasin myöhemmin. Mä en kerennyt siis stylata. Ja stylaus on siis sellainen, että sinne laitetaan vaikka joku kattaus pöydälle tai laitetaan makkari kivan näköiseksi ja sitten otetaan ne kuvat. Semmoinenhan kannattaa tehdä. Mulla ei ole hirveästi stylattu ja mä oon siitä siis vähän niin kuin kahta mieltä. Tommonen pieni stylaus on tosi hyvä ja suosittelen kaikille. Kuitenkin sitten jossain paikoissa on semmoisia tosi överi stylauksia, että on niin todella hienoksi laitettu, että on niin croissantit pöydällä ja kahvit höyryää, niin mä oon siitä ehkä vähän sitä mieltä, että mä en itse lähde tekemään sitä, koska se antaa asiakkaalle kuvan, että sun kohde on sellainen. Mutta tulet sä tarjoamaan sitä oikeasti, teet sä ne luultavasti et. Niin sit se voi antaa pettymyksiä tavallaan niinku ehkä semmoiset tosi high value asiakkaat sit varaa sitä, kun ne katsoo, että oi tulla on tollasta, mutta sitten jos ei niinku olekaan todellisuutta, niin se voi näkyä niissä arvosteluissa. Eli mä harkitsisin tarkkaan ennen kuin lähtisin tekemään semmoista ihan superstylausta, mutta pieni stylaus kannattaa kyllä ennen kuvien ottamista. Ja mä oon ajatellut, että mä tekisin pikkasen isomman stylauksen ja sitten maksasin kuvaajalle ja saisin vielä paremmat kuvat kohteeseen, mutta sitten on tämmöinen niin Airbnbin kumppanikuvaus, tuossa on linkki siihen. Näköjään mun pyhän kohteeseen sitä ei ole saatavilla, mutta esimerkiksi Rovaniemelle on, maksaa $139. Eli yhden yön majoittumisella mä ton niin saan katettua, eli tosi halpa, suosittelen sitä. Mun kohteilla on tämmöiset kuvat, näillä on pärjännyt, niiden on oltava siis valoisat, niissä pitää näkyä tärkeät asiat. Mutta ehkä siinä kuvaamisen sen enempää, jos et tiedä mitä teet, niin suosittelen, että ulkoistat, se maksaa kyllä oikeasti itsensä takaisin heti. Sitten avainten luovutukset. Jos et ole itse kaupungissa, onko tähän palveluita? Mun mielestä self-check-in on ehdoton. Harva, joka tulee tuolta monelmalta jostain, niin jaksaa alkaa rupattelemaan tai nähdä ihmisiä siinä vaiheessa, kun ne saapuu sinne kämpille myöhään. Toki jotkut voi tykätä ja heidän kanssa voi sitä keskustella, mutta ehkä se perusoletus on se, että se self-check-in pitää löytyä. Ja totta kai se lisäksi vapauttaa sulta aikaa, koska no, sehän on työlästä käydä siellä aina antaa ne avaimet itse. Eli vaihtoehtoja on esim. Avainboksi, mikä mulla on molemmissa kohteissa. Se pitää sopia taloyhtiön kanssa, jos laitat jonnekin taloyhtiön asioihin sen kiinni. Ja muutenkin kannattaa kyllä olla avoin taloyhtiön kanssa.
Eli avainboksi on siis tämmönen vekoti, ja siitä saa pyöriteltyä noita numeroita, ja sitten se on lukossa, ja sen saa numerolla auki. Ja tosiaan, jos siellä ei ole niin normiavainlukossa ja avainboksissa ei ole niin se porataan jonnekin seinään kiinni. Mutta jos semmoista mahista ei ole, tai taloyhtiö ei hyväksy, niin sulla voi olla tämmönen kaari, avainlukkoboksi, ja sit sä saat sen vaikka pyörätelineeseen tai johonkin ei-kiinteään omaisuuteen, niin se on ihan hyvä kikka. Suosittelen laittaa AirTagin siihen avaimeen, ja kansi siitäkin informoida tietenkin niitä asiakkaita, että tarkoitus jos seurata teitä, mutta se ehkäisee se avaimen hukkumista, sä voit löytää sen. R-kioskit tarjoaa semmoista avainpalvelua, se voi olla toinen mahis. Sitten esimerkiksi tämmöisellä Yale-merkillä on älylukkoja, että ne on niinku koodilukkoja sinne kämppään. Jos ei ole montaa ovea, niin se toimii. Jos on lisäksi alaovi ja yläovi, eli niinku kerrostaloasunnoissa, niin tämmöinen suomalainen Pindora, niin tää tekee semmosia älylukkoja ja sitten tämmöistä piccoloa, joka se piccolo avaa niinku myös sen alaportin. Niillä on jotain Magic-meininkiä. Mäkin olen tilannut tollasen. Tossa on hinnastot, mitä ne antoi mulle. Noi voi varmasti muuttuu. Mut mun mielestä toi on niinku ehdottomasti sen sijoituksen arvon, että mun ei tarvitse ikinä itse tulla sinne kämpille, kun asiakas tulee. Nytkin olen siis Ranskassa, Biarritzissa tällä hetkellä ja kämppää on vuokrattuna. No sitten, siivouksen ulkoistus. Mitä hintaluokkaa, onko kustannuksiltaan fiksua? Ehdottomasti suositan ulkoistamista. Tätä on jälleen kerran, miten mä teen, että totta kai sillä voi yrittää tehdä säästöjä, jos ei ulkoista, alkuun siivoa itse, alkuun se voi olla ihan fiksua, mutta jos tuossa toiminnassa haluaa kehittyä, niin sulle itselle pitää vapautua aikaa muihin asioihin. Mutta mä suositan sitä myös ihan sen laadun takia, koska siivouksessa ei ole kuin 5 tähteä. Asiakkaat on tottunut niin kuin hotellitason siivoamiseen ja ei oikeastaan mitään muuta. Ja kyllä jos sä itsekin mietit, että meet jonnekin kämppään ja siellä on joku yksi kikkelinkarva siellä vessassa tai sitten lattiakaivossa karvoja tai jotain, niin onhan se nyt tosi näästi. Ja tietenkin ei sulla välttämättä niitä itse siivoamissa jää, mutta siinä on just tommosia pikkujuttuja, että ne pienetkin niinku merkitsee, joten kyllä se ammattisiivooja on vörtti, koska sä saat myös parempia arvosteluita sitten ja korkeamman yöhinnan, ja se standardi on vaan tosi kova tuossa siivoamisessa. Mun mielestä hyvä on joku 30-50 € per siivous, ja sitten lakanatkin voi ulkoistaa, mulla on omat lakanat, niin se niiden pesu, niin 5-10 € lakanasetti. Nämä varmasti vaihtelee, riippuu niinku kaupungista ja kohteen koosta ja kaikesta. Mutta mulla on esimerkiksi tämmönen 2, niin se on jotain tollaista luokkaa. Ja siis on ollut silti kannattavaa, totta kai se sitä tuottoa syö, mutta mä olisin itse ainakin henkilökohtaisesti ihan täysin tuhoutunut, jos mä olisin alkanut tekemään niitä itse. Ensinnäkään mä en osaa siivota, mä en tykkää siivota, pyykkääminen, ei mulla ole mitään muuta paikkaa kuin se kämppä ja ne asiakkaat on siellä kämpillä, ei se niinku onnistu. Ja sitten mä pystyn olemaan pois Rovaniemeltä. Eli nytkin mä pystyn olemaan täällä ulkomailla samaan aikaan. Mun kämppä on kalliimmalla vuokralla kuin mitä mä maksan tästä kämpästä, missä mä oon täällä. Ja no, kyllähän tämä mahdollista. Okei. Sitten siivoojan voi laittaa Airbnb-appissa co-hostiksi. Silloin hän näkee suoraan ne varaukset. Sun ei tarvitse itse ilmoittaa niitä varauksia hänelle. Hän näkee suoraan, niin kuin montako asiakasta tulee. Se siivooja pystyy jopa lähettämään viestejä siellä. Eli jos sulla on niin kuin checkout-aika 10, check-in-aika 4, ja se siivooja käy siivoon ja se on 12 valmis, niin se voi laittaa viestin siellä asiakkaalle, että hei, kämppä onkin jo valmis, voit tulla milloin haluat. Niin se on superhyvä palvelu. Jälleen kerran, sun ei tarvitse tietää mistään mitään, se homma menee automaattisesti, asiakas on tyytyväinen, jne. Okei, hinnoittelupolitiikka. Saako sen automatisoitua? Saa, ja on aivan ehdoton. Muuton jättää kyllä tonneja pöydälle. Eli tämmöinen kuin Price Labs, suosittelen ihan todella kovaa. Tästä linkistä kun teet, sä saat 30 päivää ilmaiseksi ja sitten 10 € käyttöön palvelu. Ja minä saan myös 10 € käyttöön palvelu, eli en minä tällä tule rikastua, mutta jos teet tuosta linkistä, niin olen tyytyväinen tai kiitollinen. Ja kyllä toi 30 päivää itse asiassa on tosi hyvä, koska se pystyy silloin rakentamaan sulle sen hinnoittelun jo. Ja sitten jos sä niin lopetat sen käytön, niin sulla silti on se, mitä se on rakentanut. Eli tavallaan voi kikkailla, jos haluaa mennä vaan todella edullisella, mutta eihän se sitten niin päivitä niitä jatkuvasti. Eli tämä Price Labs on niin kuin data- ja automaation perustuva niin kuin softa, joka koko ajan haistelee niitä lähimpien kohteiden hintoja, hotellien hintoja, kysyntää ja sen mukaan vaihtaa sitä hintaa. Ja esimerkiksi katsotaan tässä niin kuin marraskuun hinnat. Mulla niin täällä on ollut 65 € alin, no vihreät on ne mitä ei ole mennyt. Ja sitten 324 on kovin hinta. En mä olisi itse osannut niin kuin tämmöistä
hinnoittelua laittaa millään. Jotkuhan laittaa viikolle samat hinnat, viikonlopuille samat, niin kuin vähän korkeammat hinnat, mutta mä olisin jättänyt niin kuin 200 € pöydälle tossakin. Tai sitten en ole saanut myytyä sitä. Eli, ja sitten kun katsoo niin kuin joulukuuta, mikä on Rovaniemellä kovin sesonki, niin täällä on myyty yksittäinen yö jopa 535 jouluaatto. Ja tää on pelkkä yksi yö varaus. Et todellakin kannattaa kyllä käyttää automaattista, ja siis siinä 2 tapaa häviää rahaa. Ensinnäkin se, että sä et saa parasta hintaa niistä öistä, kun sä et osaa välttämättä sen kysynnän mukaan sitä nostaa. Sä et tiedä niitä kysyntähuippuja niin hyvin kuin mitä se sitä kaikesta datasta näkee. Eli sä et saa parasta yöhintaa. Toinen, mitä sä hävit rahaa, on se, että sä et saa öitä myytyä. Eli silloin, kun on pieni kysyntä, niin hinnat ei laske tarpeeksi ja ne ei mene. Ja aina myyty yö on parempi kuin ei myyty. Eli vaikka sä saat sitten 20 per yö voittoa, niin se on 20 per yö voittoa eikä 0 €. Joten mun mielestä on niin kuin aika selkeä. Kuitenkaan tämä ei ole ihan mikään semmoinen osta ja unohda ratkaisu. Siellä pitää tehdä ne asetukset itse ja määritellä, millainen se kohde on ja muuta. Ja kyllä mäkin siis käyn itse vielä alentaa niitä hintoja. Joskus antaa niin kuin tarjouksia, ja kyllä mä sitten Airbnbissä itse asiassa on sesongille vielä nostanut lisää hintoja. Eli noin ei ole itse asiassa edes ne hinnat, millä ne on mennyt. Että kyllä siinä pientä semmoista pitää itse tehdä, mutta tämä antaa niin hyvän pohjan. Muistaakseni se palvelu muuten maksaa, sitä mulla ei tässä olekaan. Oliko se 35 € per kuussa. Eli siihen kannattaa sitten varautua, mutta hei, toihan tulee niinku yhdestä majoitusyöstä per kuu. On muitakin palveluita, mutta tää on ihan killeri hyvä. Sitten hankintalistaa. No täällä on kaikkea. Mä voin käydä ehkä tältä pari, mikä oli mulle niinku uusia, mutta voitte itse sitten katella näitä, mitä täällä on. Eli veden kestävät tyynynsuojat ja patjansuojat. Patjansuojia mulla ei ole vielä veden kestävänä käytössä, mutta tyynynsuojat on. Ja niin kuin, siis kaikki hiki, mitä ihmiset tulee nukkuessa, kuolla ynnä muu, niin se ei värjää niitä tyynyjä, ne kestää vaan pitempään sitten. Ja totta kai ihmiset tekee kaikenlaista siellä sängyssä, sinnekin tulee nesteitä, niin ehkä toi patjansuoja voisi olla aika fiksu. Mulla ei vielä ole sitä, mutta mä ajattelin kyllä hommaa. Joo, no siinä on niitä tarvikkeita. Sitten mennään lisätipseihin. Tää on lempparikohta, koska olen itse kasannut nämä. Eli kun sä avaat sen sun uuden kohteen, niin hinnoittelu ja kalenterin avausstrategia. Alkuun sä haluat 5 tähden arvosteluita mahdollisimman nopsaa, jotta sitä sun kohteesta tulee luotettavan näköinen ja se algoritmi nostaa sitä ja jotta sitten ihmiset varaa sitä paremmilla hinnoilla. Eli se Airbnb antaa semmoisen niin -20 tarjousmahdollisuuden, että sä voit laittaa se alkuun. Joo, sä voit käyttää sitä tai olla käyttämättä. Jos käytät, niin älä ihmeessä avaa sun kalenteria yli 2 kuukautta pidemmälle, koska sitten joku varaa vaan sen parhaan sesonkin ajan sieltä sen tapahtumaviikonlopun sen jonkun sillä -20% alennuksella vuoden päästä tai 3 kuukauden päästä tai 4, ja sitten sä saat se arvostelu vasta sitten 3-4 kuukauden päästä. Ja eihän se sua hyödytä, vaan sä haluat niitä heti. Eli jos käytät tuon -20, niin kalenteri auki vaan kuukaudeksi tai 2, sinne ne -20 tarjousalennukset tai niinku varaukset, ja sitten sä saat niitä arvioita. Toki sä voit itse vaan pistää hinnat alkuun pienemmäksi. Kyllä mä suosittelen, että sä kilpailet hinnalla, että sä saat vaan niitä varauksia, tuotat heille täydellisiä kokemuksia, saat niitä 5 tähden arvioita, ja sit hiljakseen lähdet nostaa. Eli ei siinä välttämättä heti kannata yrittää saada niin maksimaalista voittoa, vaan eikä sä tarvit arvioita ja luotettavuutta. Siitä ohjeistukset. Joo, kansi ohjeistaa tosi hyvin, sillä välttää turhia ongelmia, turhia viestejä ja kyselyitä. Kyllä niitä kyselyitä silti tulee, mutta niinku, sä voit aina viitata niihin ohjeisiin ja muuta. Mulla esimerkiksi on video-ohjeet. Mä en ole vielä tehnyt semmoisia niinku ihan manuaalisia lappuohjeita. Ne olisi tosi hyvä olla. Välillä majoittuu vanhempaa porukkaa, eikä ne käytä niinku digivälineitä. Tai sille, mulla on vaan jäänyt tekemättä, mulla on aika kiire. Eli mulla on tekemistä itselläkin vielä. Kyllä mä suosittelen, että nekin tehdään, mutta mitä mä oon tehnyt, mä tykkään näistä videoista, niin mä oon tehnyt video-ohjeet, miten kaikkea käytetään siellä kämpässä, miten laitetaan takka tulee, miten laitetaan sauna päälle. Ja sit mä oon tehnyt tämmöiset just Notion nettisivut, laittanut sinne ne videot ja sit jakanut ne sivut niille asiakkaille. Niin ne voi käydä aina katsoa videon, tehdä just perässä ne samat, tästä napista näin, niin sauna on päällä. Ja ei ole ainakaan tullut huonoa palautetta, ja tämä oli niin kuin mulle luontainen tapa. Ja toki myös Airbnbissä niin kuin sun kansi olla oma persoona ja omanlainen, ja se sun kämpän kanssa kansi olla niin kuin omanlainen paikka. Niin silloin jengi haluaa varata, ettei ei jengi hae ehkä semmoista geneeristä niin kuin Airbnbistä niin paljon. Varsinkin turistit tykkää, että on niin kuin omaperäistä. Sitten arvosteluihin 1 000 € vinkki.
pelkän tämän takia minä toivon, että sinä teet minun linkistä sen sinun kohteen. Kun minä sanon tämän sinulle, että tämä on ihmispsykologia, siis niin paras juttu. Eli jotta saat hyviä arvosteluita, ensimmäinen kohta, aseta oletukset oikein. Eli kerro myös puutteista. Kerro tismalle, millainen sun kohde on, mitä hyvää siinä on, jotta se asiakas olettaa jotain. Se olettaa siis 5 tähden hyvää kohdetta, jossa voi olla joku puute, vaikka tänne pitää kävellä rappuset, ei ole hissiä. Kannattaa kertoa, koska silloin ne ei voi pettyä. Sitten lunasta ne oletukset ja mieluummin ylitä. Aina pikkasen ylittää, niin silloin saa näitä vitosia. Ja miten se on tehtävissä just hyvillä ohjeilla olemalla responsiivinen, antamalla vähän karkkia, tai silleen, tiedätkö, sängylle pari suklaata, kaikilla tämmöisillä tavoilla. Tai sitten voi kysyä asiakkaalta, että, tai siis voi antaa asiakkaalle vaikka jonkun niin kuin, siis viinipullon tyyliin. Jotkut tekee näinkin. Ylitä odotukset. Noniin. Sitten tämä vikakohta, 3. kohta, ja tämä on se niin kuin kaikista ihmeellisin, ihan ihmispsykologia, siis kysy sitä 5 tähteä. Siksi on nämä kaikki call to action ja kaikki jutut, koska kysymällä saa. Eli sanot sille ihmiselle viestillä, että hei, jos tämä ajatus oli sellainen kuin sä halusit, niin 5 tähteä on mulle tosi tärkeä juttu. Mä oon vasta aloittanut tän, niin anna 5 tähteä, kiitos. Tai jos haluat olla niin kuin enempi professional, etkä tommonen tuttavallinen, niin sano, että niin kuin voit kirjoittaa jonkun, että me tarjoamme 5 tähden majoitusta, ja mikäli tämä täytti vaatimuksesi, niin toivomme, että annat 5 tähteä. Tulemme antamaan myös sinulle 5 tähden arvostelun tai jotain vastaavaa. Mutta se oikeasti, tää on se kikka. Tietenkin, jos sä vedät huonosti, jos siellä on jotain puutteita, niin sä et tuu välttämättä saamaan. Mutta jos sä teet hyvää duunia ja kysyt, niin sä luultavasti saat versus, että sä teet hyvää duunia ja et kysy. Näin se vaan on. Sitten hostaus ja viestit. Eli kun asiakkaat voisivat kysellä sieltä Airbnb-appissa vaikka mitä, niin sinne saa ajastettuja automaattiviestejä. On ihan must käyttää ja niihin saa semmoisia inserttejä. Eli mulla on täällä vaikka mitä erilaisia viestejä. Kun asiakas varaa, se saa viestin. Viikko ennen kuin se tulee, se saa ohjeviestin. 1 päivää ennen kuin se tulee, se saa osoitteet ja muut ja check-in ohjeet. Ja sitten kun se on lähdössä, niin edellisenä iltana se saa check-out-ohjeet ja näin. Mutta näihin templaatteihin voi laittaa siis niinku just tälleen tämmöisen insertti, eli Wi-Fi name, Wi-Fi password. Silloin se ottaa ne sieltä sun kohteen tiedoista automaattisesti. Ja itse asiassa Airbnb-appissa on semmoinen, että se pystyy sieltä Airbnb-appin kautta liittymään siihen sun wifiin vaikka. Eli kun sä täytät tämän näin oikein, niin se pystyy tekemään sieltä kaiken tosi helposti. Sitten mä sanon tässä esimerkiksi, että kaikki lakanat ja pyyhkeet on valmiina, ja sitten kuinka monta asiakasta on missäkin varauksessa tulossa. Niin sitten tämä kohta viimeistään paljastaa, jos ne on silleen, no hei, mä varasin, niinku, että niinku, okei, että miksi on vaan yhdelle, että mä en olekaan tehnyt tuohon varaukseen, niinku, että meitä onkin 4 tulossa, niin se huomaa siinä vaiheessa, ja sitten se voidaan vielä muuttaa asiaa. Mutta siellä on tosiaan tämmöisiä vaikka mitä inserttejä, niitä kannattaa ehdottomasti käyttää, niin sun ei tarvitse niinku itse joka kerta modifioida sitä, vaan se ottaa siltä varauksen ja kohteen tiedosta automaattisesti asioita. Ja ne sitten ajastaa lähteen sopivaan aikaan. Sitten toinen on automaattivastaukset, eli nämä ei lähde automaattisesti, mutta miten mä oon tehnyt, niin kun tulee samankaltaisia kysymyksiä, esimerkiksi nämä revontulet, näistä kysytään aina, niin sitten mä oon tehnyt niistä yhden semmoisen hyvän vastauksen, missä mä annan semmoisen yhden appin, mikä on ilmainen käyttää, mistä näkee milloin revontulia on, ja mä laitan sen aina, kun kysytään niistä. Sitten mä kerron esim. Että revontulet on vähän niin kuin sateenkaari, että ne voi tulla tai voi olla tulematta, että niin kuin ei niitä voi pakottaa, niin kun ei kaikki niin kuin ulkomailta tulevat tiedä tätä. Yes. Mutta tosiaan katsii, niin kun, jos sä joudut vastaan samaa asiaa monta kertaa, niin kannattaa ehdottomasti tehdä jo toisella kerralla siitä automaattivastaus, niin sit sä voit vaan napauttaa se automaattivastauksen ja se lähtee. Ja totta kai sitä voi sitten pikkasen personoida, jos haluaa ja silleen. Esittelytekstit, no on tosi tärkeät. Mulla on konvertoinut tosi hyvin mun kohteet niin kuin varauksiksi myös. Ja niitä on katsottu paljon, se on tietenkin kuvat, mutta sitten siis esittelyteksteissä mun mielestä tärkeää on, että siinä on tärkeimmät ominaisuudet lyhyesti. Ei mitään liivalaavaa, ne ei jaksa lukea eikä niitä kiinnosta, vaan se, että kuinka kaukana se on tärkeimmistä kohteista, löytyykö se äly-TV, tämmöiset jutut. Voitte kopioida mun kohteista suoraan tyylin ja ne tekstit. Mä oon yrittänyt silleen, että noissa ei ole mitään hirveästi turhaa liivalaavaa. Vähän semmoista niinku persoonallisuutta, esimerkiksi tuossa mun City-lupossa siellä on aika paljon niinku elektroniikkaa, älyvalot ja muuta, niin on mä niitä tuonut esiin, sitten vähän enemmän, mutta voit ottaa hyvän pohjan noista, kopsaat vaan ne ja alat tekemään. Sitten kohteiden ominaisuudet,
Kansi kliksutella ihan kaikki läpi, mitä sieltä Airbnbistä löytyy, koska se nostaa sitä algoritmeissa, vaikka niillä ei ole silleen niin kuin merkitystä, jos sulla ei ole sitä uima-allasta, niin kliksutat, että uima-allasta ei ole. Ja turvallisuuteen liittyvät asiat kannattaa kaikki ostaa. Eli mulla on esimerkiksi molemmissa kohteissa häkävaroitin, vaikka toissa ei ole edes takkaa, koska kun turvallisuus on max full, niin taas se algoritmi luultavasti nostaa sitä kohdetta. Eikä se ole kallis investointi siis silleen, että jos sillä saa niin lisää näkyvyyttä, niin why not? Eli mitä enemmän sulla on tarjota kaikkea, niin kannattaa kyllä klikata. Ja siis vaikka noi shampoot, sä voit klikata, että sä tarjoat suihkusaippua ja shampoo, ja sä voit laittaa sinne niiden merkit. Ja nettiin sä voit niin tehdä semmoisen nettitestin sillä Airbnb-appissa, että kuinka nopea se netti on, ja se tulee näkyville sinne, niin kuin esim. Tuolla mun kohteessa on, kun on nopea netti, niin totta kai mä oon halunnut sen sinne esille. Sitten vielä siellä Airbnb-ohjelmassa sä voit kalenterissa tehdä tämmöisiä niinku eri seasonal ratesejä, joita sä voit heittää sinne kalenteriin helposti. Eli mulla on esim. Ale 30 pinnaa lähellä, niin jos joku yö ei ole mennyt, niin mä voin heittää siihen ton. Mutta nyt mä oon itse asiassa integroinut sen myös näihin niin high season 4 yötä. Mulla on tämmöinen, tässä nousee hinta niin 10% automaattisesti vielä niistä price läpi hinnoista. Sitten jos joku varaa 6 yötä, niin se saa sen 10 pinnaa alee. Joku varaa viikon, se saa 15 pinnaa alee. Tällä mä yritän niin pyrkiä pitempiin varauksiin. Mutta sitten mulla on myös täällä, että jos joku varaa päivää ennen saapumista, niin se saa 30 pinnaa alee. 2 päivää ennen saa 20 pinnaa alee. Eli mä haluan myydä kuitenkin ne päivät sieltä enemmän pois, kun ne jäisi tyhjäksi. Niin ne on aika kovat aleet. En siis suosita laittaa just näitä prosentteja tai muutenkaan suosita tekee just näin niin kuin mä, mutta tää on se mun tyyli, tästä voi ottaa niin vinkkejä ja ajatuksia. Ja mä kuulen kyllä mieluusti, jos mä teen sun mielestä täällä jotakin ihan todella typerää, niin kerropa kommenteissa. Sitten ehkä tämmönen loppukaneetti. Menestymisen salat Airbnbissä. Pitää muistaa, että Airbnb on business. Silloin kun sä teet rahaa Airbnbille, niin se tykkää susta ja se algoritmi tykkää susta. Kun sä mietit tolla tavalla, kun sä teet asioita, niin pääset pitkälle. Mulla on lähtenyt tosi hyvin käyntiin, mulla on vaan 2 kohdetta nyt. Mä toivon, että mä saisin niitä jotenkin lisää, pitää mietiskellä, että miten se olisi mahdollista, koska eihän tässä niinku kasveta ilman enempiä kohteita, mutta tavallaan mä oon pystynyt tarjoamaan ihan superhyvää laatua ja mun kohteet löytyy hyvin ja ne näkyy tuolla appissa. Eli jossain mä oon myös onnistunut. Hei niin, eli tosiaan tämä, mitä te näette, tämä Notion templaatti, missä on kaikki nämä ohjeet, kuvat, niin tämä on nähtävillä, tämä on saatavilla tuossa kuvauksessa, sä pääset tähän, tämä on jaossa teille, eli pääset katselemaan näitä tietoja myös sieltä ja pääset noihin linkkeihin käsiksi. Mä laitan myös kuvauksen kaikki linkit, mitä mä tässä mainitsen ja kaikki kirjasuositukset. Hei, kiitos paljon sulle. Toivon, että kommenteissa kerrot, mitä tämä setti vaikutti. Meni aika nopsaa ja siis kaikkiahan tätä voi vielä niinku personoida, miten se koko niinku price läpi vaikka toimii, miten Airbnbin kalenteri toimii. Jos sä teet tuosta mun linkistä sun kohteen, niin sä saat itse asiassa Airbnbissä yhteyden minuun. Ja nyt kun katsoit tämän videon näin loppuun, niin kun saat siellä yhteyden minuun, voit lähettää minulle viestin ja mä tarjoan sulle tunnin sparrauksen, jos me voidaan katsoa noita juttuja läpi. Ole hyvä. Yes. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Moi!